nyt sitten, hei. Me oikein laittaa. Joo. Nyt sitten kun tästä lähdetään, niin päättäkää jompikumpi kumpi huutaa ohjeet, ettei molemmat huuta. Okei. Okay. Ei sun tarvitse mennä alueelle. Mut jos tulee jotain... Ei sen kummempa. Siirry vähän sen. Me vaan oikein. Me maateltiin. Me maateltiin. Turpa kiinni. Se näkee. Jos tota osuut, niin... Päähän. Anna mennä vaan. Hyvä. Maahan. Hyvä. You're not here, obviously.